Intro. Screen recording with audio is quite difficult in FreeBSD. One solution is to use virtual loss with libsoxr, and the same time to record desktop using ffmpeg. At first need to install packages libsoxr, libsoxr, virtual loss, YAD, xterm and ffmpeg. Then virtual loss must be loaded, and then desktop recording with audio is possible. Juokseton, tu joulusuklaan juokse. Suklaassa on energiaa, joka tonttua vauhdittaa. Hammaspeikko tuli tontun luokse. Mikä nyt hammasta kolottaa, peikko sen kertoa saa. Ai, mikä tuli hampaan luokse, toiko Juokseton, tu joulusuklaan luokse. Suklaassa on energiaa, joka tonttua vauhdittaa. Hammaspeikko tuli tontun luokse. Mikä nyt hammasta kolottaa, peikko sen kertoa saa. Ai, mikä tuli hampaan luokse.